Moi, minun nimi on Arvi. Olen australialainen ja asun Helsingissä. Kun sain tietää Arabian nuorisotalon musiikkiohjelmista, olin vaikuttunut ja päätin tehdä lopputyöni Rockmotorista. Tervetuloa katsomaan tätä Arabian videoprofiiliä. Nyt haluan esitellä teille muutamia ihmisiä, jotka ovat jollain tavalla mukana rockmoottoreissa. Ready to rock? Mennään! Moi! Olen Jensin kanssa Arabian nuorisotalo ohjaaja. Joo, ohjaaja. Kyllä. Kiitos Jens. Jens, mitä musiikkiohjelmia on Arabian nuorisotalossa? Meillä on paljon musiikkia täällä eri muodoissa. Meillä on 2 bändikämppää, jossa bändit saa treenata pientä maksua vastaan kerran viikossa ja molemmat bändikämpät on aika täynnä vuoden ympäri. Sitten meillä on joka keskiviikko musiikkitapahtumia, konsertteja, mihin saa tulla nuorten bändejä esiintymään ihan genrestä riippumatta. No siis aina keskiviikkoisia ja menee nimellä Klubi-ilta. Ja sen lisäksi, mitäs meillä muuta on? Meillä on ehkä studiotoimintaa tulossa. Se on vielä alkuvaiheessa. Ja sitten me järjestetään myös erilaisia työpajoja ja kursseja ja tällaista artisteille ja bändeille. Joo, erittäin paljon. Kyllä. Joo, hyvä. Ja keitä rockmoottorit ovat? Rockmoottorit on meidän tällainen aktiivinen nuorten ryhmä, jotka on mukana tässä meidän musiikkitoiminnassa muun muassa tuottamassa tapahtumia. Ja heitä näkee meidän tapahtumissa muun muassa tuolla keittiön puolella ja miksauskopissa hoitamassa ääntä ja valoa ja ihan missä vaan tehtävissä, mitä tapahtuman tuottaminen vaatii. Ja sitten rockmoottorit kanssa välillä järjestää ihan täysin itse näitä tapahtumia täällä, että buukkaa kaikki bändit ja on ollut kaikenlaista tapahtumaa. Tosi aktiivinen ja hyvä porukka. Ja hienosti vie toimintaa eteenpäin ja saa sitä nuorten näkökulmaa siihen. Joo, mahtavaa. Ymmärrän. Ja Jens, voisitko sanoa, kuinka tämä nuorisotalon musiikkitoiminta tukee alueen ihmisiä? No, mielestäni se tukee sillä tavalla vaan, että me järjestetään alueelle tätä toimintaa. Että jos asuu alueella ja on kiinnostunut musiikin tekemisestä, niin voi tulla paikan päälle katsomaan tiloja ja kokeilemaan itse, vaikka käyttämään treenikämppää tai tulla keikalle. Ja jos muuten vaan haluaa tulla katsomaan keikkoja, niin tietää, että täällä on kerran kuukaudessa on mahdollisuus tulla katsomaan. Että mielestäni se palvelee ihan niin pieniä kuin isompiakin ja vanhempiakin, että täällä tapahtuu. Tosi kiva. Ja Jens, kiitos. Lopuksi, mitä musiikki merkitsi sinulle? Mulle musiikki merkitsee kyllä tosi paljon, että se on ihan oma intohimo ja harrastus ja kans osa mun ammattia. Se voi olla ihan itsensä ilmaisemista, tunteiden purkamista tai ihan vaan viihdykettä. Et riippuu ihan mitä siltä hakee. Et mielestäni musiikista voi saada ihan niin periaatteessa kaikkea irti. Ja on onnellisessa asemassa, että mä saan kanssa tehdä työtä musiikin parissa. Niin saa yhdistää työn ja oman intohimon. Niin se on hieno asia. Hieno asia. Kiitos Jens. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos. Suomeksi nyt. Suomalainen mies. Moi, olen Luuse kanssa, Rockmoottorit pomo. Luuse, kerro vähän itsestäsi. Eli mä oon Rockmoottoreiden puheenjohtaja tai pomo ja mä oon nyt työskennellyt täällä 3 vuotta suunnilleen.
tehnyt vähän juontohommia ja sitten kahvilatöitä. Hyvä. Ja Luce, voisitko kertoa, millaista on olla rockmoottori? Siis tää on mahtavaa, koska tää tutustuu uusiin ihmisiin tosi paljon ja niin kun saa semmosia kontakteja, mitä ei välttämättä jostain perustyöstä saa. Ja sit niin kun oppii paljon musiikista, että jos on tottunut, vaikka mä itse tottunut kuuntelemaan, että on semmoista punkkia tai sitten niin kuin jatsia, niin sit mä oon täällä oppinut kuuntelemaan räppiä ja semmoista niin kuin pitää siitä. Tosi hyvä. Ymmärrän. Joo. Ja lopuksi, mitä musiikki merkitsee sinulle? Musiikki on oikeastaan mulle koko mun vapaa-aika ja niin kuin tapa ilmaista itteensä ja siitä tuoda tunteita esille, että jos on vaikka paha mieli jostain, niin sitten kuuntelee jotain tiettyä musiikkigenreä tai jotain tällaista, niin sitten saada niin kuin tuotu ulos ne tunteet ja niin kuin osaa ilmaista itseensä paremmin. Ymmärrän. Luce, kiitos paljon. Hyvä päivän jatkoa. Samoin. Ja nähdään. Nähdään. Moi, olen Ros Kansa, rockmoottori tähti. Moi, Ros. Mitä menee? Ihan hyvin. Hyvä. Ja kerro vähän itsestäsi. No, mä oon Amiksessa toisen asteen opiskelija ja mä opiskelen nuorisovapaa-ohjauksen alalle. Joo. Ja voisitko kertoa, millaista on olla rockmoottori? No, mun mielestä on ihan sika kiva olla rockmoottori. Ja mä oon oppinut tästä oikeasti ihan valtavasti. Ja mä oon kasvanut henkisesti myös tämän takia tosi paljon. Ja kans niinku parantanut mun tapoja sen takia, että mä oon tajunnut, että miten mä tuun olemaan parempi nuorisotyöntekijä kanssa. Joo, hyvä, kiitos. Ja lopuksi, mitä musiikki merkitsee sinulle? Se on periaatteessa mun koko elämä, koska mä kuuntelen musiikkia, kun mä oon iloinen. Mä kuuntelen musiikkia, kun mä oon surullinen. Mä kuuntelen musiikkia ihan milloin tahansa. Niin kuin mä tykkään kuunnella sitä, niin kuin, vaikka kun mä pelaan tietokoneella, mä tykkään kuunnella sitä mun kajarista, kun se on siinä vieressä. Ja sit, niin kuin, kuuntelen sitä samalla. Ja tykkään yleensä, että jos musiikki on ainakin taustahälinänä. Muuten niin kuin, ilman musiikkia olisi mun mielestä tosi tylsää. Koko elämä. Joo, selvä. Ros, kiitos paljon. Kiitti. That was really sweet, thank you. Yeah, it's so lovely to hear. No niin, moi, olen Flies kanssa. Moi, Flies. Moro! Moi. No nyt, Arabian muusikot antaa nuorille mahdollisuuden esiintyä rohkaiseva ja kannustavassa ympäristössä. Kuinka tärkeä se on aloittaa vaale bandille? No siis mun mielestä yksi meidän bändin, ihan vanhan bändin. Siis ihan me oltiin vauvoja. Silloin kun mekin oltiin keikkoja. tosi nuoria niin se oli Arabialla. Joo, meidän ensimmäinen keikka. Niinku semmonen kunnon keikka ns. Joo. Että oli setupit, oli kaikki niinku rummut. Mä luulen, että Arabian niinku, ehkä siinä lavassa ja siinä niinku semmoisen nuoren bändin aloittavassa fiilissä tärkeintä on just se, että siellä on kaikki kamat niin kunnossa. Että siellä on hyvät rummut, siellä on hyvät vahvistimet, siellä on semitilava lava, siellä on osaavaa niin kuin henkilökuntaa ja siellä on mikkejä ja sille asiat kuuluu, siellä on proper miksaa ja silleen, että sulla tulee fiilistä oikeasti soitat jossain niin paikassa. Sekin, että siis silloin kun me tehtiin ensimmäistä kertaa siellä soundcheckia, niin se oli oikeesti niin kuin, että rummut testattiin paum. Niin että se ei ollut mikään niinku, että no niin, soita vähän jotain biisiä. Vaan sä sait oikeesti, siis se oli hyvä platform silleen, mistä sä niinku lähit. Opettelemaan noita juttuja, kyllä. Koska esimerkiksi jos sä ekana mennyt jostain koululavalta keikalle, tai siis niinku baariin, niin sit siinä olisi ollut se ero, että sä et ois ikinä tehnyt kunnolla näitä asioita, mutta nyt sä sait niinku turvallisessa ympäristössä niinku, okei, tää tehdään näin, okei, nyt me ollaan päkkärillä. Ja Arabiallahan esiintyi nimenomaan tosi nuoria, niinku 14-15-vuotiaista koostuvia bändejä, mitä me oltiin siihen aikaan tosi pieniä. Et silleen, se on niinku hyvä kosketuspinta. Kyllä, siitä niinku hyvä semmoinen niinku startti siihen hommaan, että mistä voit lähteä. Joo, totta kai. Ja jos koulun lava on huono, sitten missä muualla uudet bandit voivat esiintyä ja saada tukea alku- tai palvelaa?
Se onkin kuullut vähän Niinpä. paska homma, koska... Nuorisotaloilla mostly. No siis nuoret Suurin on... niistä on ihan perseestä, mut silleen... Ja siis sekin, että tosi huonot niinku... Että Kamat. kun niitä ei ole... Niin, ja niitä ei ole tarkoitettu, kun nykyään ei niin kuin, kun bändin toiminnalla on mennyt vähän huonosti, niin ei ole enää tiloja, niin kuin missä tehdään asioita. Et nekin, mihin sit se on niin kuin joku nurkka, mihin sit sä tuot itse rummut ja sit sä laitat sen sun pienen vahvistimeen ja sit sä yrität laittaa jotain rättiä seinälle, että se ei kaiju. Mut siis niinku tilat, niinku se on parhaimmillaan joku niinku nuorisotalon kahvio. Niin, jos puhutaan keikoista, Niin. niin kyllä se on siis niinku nuorisotalojahan on. Ja niitä kannattaa kyllä kiertää, että oppii sillä sen homman. Mutta jos puhutaan niinku ihan puhtaasti tekniikasta ja niinku soittolaitteiston tasosta, niin kyllä Arabia on ehkä paras siinä suhteessa. Nuorisotaloista siis. Niin. No niin, Flies. Kiitos paljon. Yeah, kiitos. Thank you. Sinä kaikki, jos haluatte tutustua lisää rockmoottoreihin, menkää Arabian nuorisotallolle keikka-iltana. Lopuksi, mitä musiikki merkitsi minulle? No, tietysti kaikkea. Nähdään keikalla.